No niin, hei kaikille, kello on tapissa. Ja tervetuloa digitalisaatio-asiakaskokemuksen parantamisessa webinaariin. Tämä tilaisuus on osa kestävä digitaalinen kaksoissiirtymähankkeen toimenpiteitä. Hankkeen tavoitteena on mukauttaa alueen ruokajärjestelmää kestävää kaksoissiirtymää tukien tuomalla tietoon erilaisia digitaalisia ja teknologisia ratkaisuja, jotka tukevat kestävää ja vastuullista yritystoimintaa. Hanke on Euroopan aluekehitysrahaston ja Seinäjoen kaupunkiekosysteemin osarahoittama. Minä olen Jasmine Laitila ja toimin kyseisessä hankkeessa asiantuntijana. Minun lisäkseni täällä on myös hankkeen projektipäällikkö Merja Saari. Täältä. Hei. Sain kameran päälle. Tervetuloa kaikille. Tervetuloa. Tämä tilaisuus tarjoaa meille mahdollisuuden syventyä digitaaliseen maailmaan. Tavoitteenamme on oppia, miten digitalisaatio ja tekoäly voivat muuttaa asiakaskokemusta ja tuoda uusia ulottuvuuksia liiketoimintaan. Tämä webinaari tallennetaan ja julkaistaan SEAMC-tutkija kehittää YouTube-kanavalle. Toivon, että pidätte esitysten ajan mikrofonit ja kamerat suljettuna. Webinaarin loppuun on varattu aikaa kysymyksille. Voit kuitenkin esittää kysymyksiä keskusteluosioon puheenvuorojen aikana. Ensimmäisenä minulla on ilo esitellä Tampereen yliopiston tutkijatohtori Jussi Rasku, joka käsittelee puheenvuorossaan data-analytiikan ymmärrystä sekä avaa hieman sitä, että mitä tuo tekoäly oikein on. Ei muuta kuin ole hyvä, Jussi. No niin, kiitoksia ja tervetuloa minunkin puolestani webinaariin. Laitetaan tuosta kalvot jakoon ja varmistan vielä, että ääni kuuluu toivottavasti ihan ok. Kuuluu hyvin. Mutta kalvoja odotellaan vielä niinkö? Näkyy kalvotkin. Tässä on vaan toi, toinen kalvo tuosta. Minä en näe omia kalvojani. Voi. Yritän se uudelleen vielä. Tuossa harjoiteltiin ennen tilaisuuden alkuun ja silloin mä sain ne näkyviin, niin kokeillaan se nyt sitten uudelleen. No niin, nyt näen omat kalvoni. Joo. On tosiaan Jussi Rasku ja tuun tästä Seinäjoen yliopistokeskukselta. Työnantaja on Tampereen yliopisto. Kollega tässä yliopistokeskuksella alkoi viime syksynä mua myydä tuollaisella tekoälytohtoritittelillä. Mä en ole itse ollut sitä aivan mahdottoman innoissani, mutta tavallaan ei se aivan niin kuin vikaan mene. Mä oon pitkin omaa työuraani ensi ohjelmistoteollisuudessa ja nyt sitten täällä niin kuin akateemisessa maailmassa tutkinut tuota tekoälyhyödyntämistä monissa eri muodoissaan jo lähes parisen vuosikymmentä. Mikä on ollut jännä, että nämä viime ajan läpimurrot, erityisesti liittyen noihin suuriin kielimalleihin, niin kuin ChatGPT, on ollut sellaisia, mitä minunkin on ollut aika vaikea ennakoida. Ja tässä välillä saa itsekin keräillä leukaa lattialta, kun noista tekoälylaboratorioista tulee uusia ideoita ja uusia tuotteita ja julkistuksia. Mutta ajattelin, että ihan aluksi keskustellaan vähän siitä, että mitä tekoäly oikeastaan on. Että mitä silloin tarkoitetaan, kun puhutaan tekoälystä. Ne mielikuvat tuppaa olla vähän tuollaisia niin kuin epämääräisiä. Jotain sinistä, jotain tuollaista aivojen muotosta, jotain, missä kulkee sähköä. Hyvin geneerisiä ja ehkä sellaisia niin kuin muodottomiakin ne mielikuvat. Ja toivottavasti pystyy vähän sitä hälventämään, sitä tiettyä mystiikkaa ehkä siinä tekoälyssä. Koska toi ei juuri auta meitä ymmärtämään, että mistä tässä nyt on kyse. Eli ensin yritän vastata tähän, että mikä oikeastaan on tekoäly. Vastaus vähän riippuu toki kysyjästä ja vastaajasta, mutta jotain yhteistä ymmärrystä halusin jakaa tai pyrkii rakentamaan. Vastaamista ei oikein helpota se, että tekoälyn tutkimuksen historia on täynnä maalitolppien siirtelyä.
Ja sitä, mitä mä tarkoitan tällä on, että aina kun tutkijat oppii tekemään jotain uutta tietokoneella, niin sanotaan nyt vaikka, että opetetaan tietokonepelaan sakkia, niin siinä vaiheessa, kun se osataan tehdä, niin siinä vaiheessa se lakkaa olemasta sitä oikeaa tekoälyä. Ja tämä on tapahtunut niin monta kertaa tekoälyn tutkimuksen historiassa, että tästä on tullut aivan kaava. Silti, jos ajatellaan erityisesti nyt koneoppimista, eli tätä tekoälyn uutta aaltoa, missä tietokoneella annetaan tosi iso datamassa, ja sitten ajetaan jotain algoritmia, kunnes se tietokone alkaa ymmärtää lainausmerkeissä, että mistä siinä datassa on kyse. Niin mä oon käyttänyt tällaista vertausta, että kaikki koneoppiminen on loppupeleissä käyrän sovittamista. Eli tässä kuvassa nyt on toivottavasti jo yläkoulusta tuttu tehtävä, että mitataan luokan oppilaiden kengän numerot ja pituudet, ja sitten opettaja pyytää, että piirrä käyrä, joka mahdollisimman hyvin noudattelee tai menee niiden datapisteiden läpi tai vierestä. Koneoppimisessa ei ole mitään muuta taustalla kuin käyrän sovitusta. Toki ne käyrät, mitä sovitetaan, voi olla tosi paljon monimutkaisempia. Esimerkiksi se avaruus, eli käytännössä noita mittauksia voi olla, että niitä tehdäänkin satoja, ellei tuhansia. Ja meidän ihmisten intuitio tavallaan niin kuin ei enää toimi siinä, että mitä me oikeastaan ollaan silloin sovittamassa, jos se meidän avaruus on kaksulotteisen paperin sijaan joku sataulotteinen tällainen piirreavaruus. Silti matematiikka toimii ja tavallaan hurja ajatella, että tällaisen niin kuin käyrää sovittamalla nyt tällä kertaa niin kuin kirjoitettuun kieleen, niin me voidaan rakentaa sen tyyppisiä ohjelmistoja niin kuin ChatGPT. Se mitä siinä, jos ajattelee, että tuossa edellisessä esimerkissä pyritään ennustamaan, että jos sun kengän numero on tämä, niin mikä sun pituus on. Se mitä nämä kielimallit pyrkii ennustamaan on se, että kun on tekstiä, niin mikä on se seuraava sana siinä, joka tavallaan täydentää sen lauseen tai täydentää sen tekstikatkelman. Ja tässä esimerkissä niin toi värikoodaus tarkoittaa sitä, että kuinka todennäköinen toi sana olisi tuossa tekstikatkelmassa. Eli tämä teksti on mun kirjoittamaa ja haluaisin nyt tuolta nostaa esiin, että mä oon luvannut, että lasken 10:stä yhteen. Ja sitten mä olen lähtenyt laskeen 10, 9, 8, 7. Ja sen sijaan, että mä olisin sanonut 6, niin mä oonkin sanonut, että ja niin edelleen. Ja jos me nyt katsotaan sieltä kielimallin näistä niin kuin sanan esiintymistodennäköisyyksistä, niin totta kai kun siinä on luvattu laskea 10:stä yhteen, niin sana 6 olisi ollut se kaikkein todennäköisin. Ja aivan tällä tavalla kaikki se aikaisempi teksti vaikuttaa siihen, että mikä sana sieltä seuraavaksi tulee. Lisäksi nämä kielimallit ei tyypillisesti valitse sitä kaikkein todennäköisintä sanaa, vaan että siihen saadaan pikkusen luovuutta taas lainausmerkeissä siihen tekstiin, niin todennäköisten sanojen valikoimasta valitaan yksi. Ja sillä tavalla tulee tekstiä, jossa useimmiten on aika paljonkin järkeä. Koska se, mikä nyt on hurjaa, kun se toimintaperiaate on loppupeleissä noinkin yksinkertainen, niin että me voidaan kysyä tekoälyltä, että mikä oikeastaan on tekoäly ja miten sellaisen tunnistaa, kun sen näkee. Ja se tekoäly pystyy vastata meille. Ja internethän on täyttynyt pilkasta tämän jälkeen, että tämä on vain stokastinen papukaija, joka mielettömästi toistaa kaikkea niin kuin lukemaansa ilman sen kummempaa ymmärrystä. Mutta mikä minua on ainakin tämän teknologian julkaisun jälkeen hieman mietityttänyt, että esimerkiksi kun minä tässä nyt teille puhun ja avaan suuni, niin en mä ole kauhean tarkasti miettinyt, että mitä mun suusta tulee. Eli jollain tavalla me ihmisetkin täydennetään sitä niin kuin aikaisempaa tai keskenjäävää lausetta
Ja ne sanat, jotka seuraa toisiaan, niin niissä on aika paljon järkeä. Jotenkin ei ole aivan täyttä varmuutta, että kuinka paljon tällainen kielimallin lauseita täydentävä malli ja se, mitä me ihmiset tehdään, kun me tuotetaan tekstiä tai puhetta, että kuinka paljon ne loppupeleissä sitä muodostaa toisiaan. Ja mun mielestä se on tosi jännää. Mulla on tässä muutama kalvo siitä, että miksi just nyt tapahtuu sitä, mitä tapahtuu. Moravec, tämän tutkija kuin Moravec tuossa vuosituhanteen taitteessa julkaisi paperin, missä he esitti tällaisen kuvaajan, missä on laskentatehon hinnan kehitystä. Eli kun marssii esimerkiksi nyt vaikka Prismaan 1000 euron kanssa, niin paljonko laskentakapasiteettia sieltä saa? Ja silloin kun Moravec tämän julkaisi, niin se arvioi, että tuollaisen jonkun hämähäkin verran ehkä laskentatehoa sai sillä 1000 eurolla sieltä Prismasta. Mutta mikä tässä mun mielestä oli jännä tässä Moravecin kuvaajassa, että hänen ennusteensa mukaan näihin aikoihin tässä 2020 ja sen jälkeen, niin sillä 1000 eurolla Prismasta saa suunnilleen ihmisen verran laskentakapasiteettia. Moravecin arvio nykytietomuksen mukaan ihmisaivojen laskentakapasiteetista oli aika optimistinen. Voi olla, että se on huomattavan paljon suurempi, mitä Moravec tässä ennusti, mutta silti mun mielestä tässä on hyvin esitysvoimaa tässä kuvaajassa, koska tämä tavallaan selittää, että miksi juuri nyt sä voit kysyä tietokoneelta, että mikä on tekoäly ja miten sen tunnistaa, ja tietokone vastaa aika lailla järkeviä. Tämä johtaa siihen, että jos ei tuo kehitys tavallaan pysähdy, niin me päästään tosi jänniin paikkoihin aika nopeastikin. Se on kiihtyvää tuo laskentatehon halpeneminen tai laskentatehon kasvu, jonka ansiosta voi olla, että jo vuonna 2070, mikä on tietysti nyt jonkin verran tulevaisuudessa, mutta on mahdollista, että sillä samalla tonnilla Prismasta voit ostaa yhtä paljon laskentatehoa kuin kaikilla ikinä eläneillä ihmisillä on ollut pääkopissaan. Ja voitte kuvitella, että jos muutama vuosikymmenen päästä pystyy laittamaan koko ihmiskunnan ratkomaan jotain tiettyä ongelmaa, niin ollaan aika jännien asioiden äärellä myös tässä tekoälyhyödyntämisessä. Se, mitä se tarkoittaa meille ihmisille, ja yritän nyt palauttaa meitä taas vähän maan pinnalle, että kun me eletään kuitenkin ihmisten yhteiskunnassa, niin kyllähän merkitykselliset asiat on niitä, missä mukana on myös toisia ihmisiä. Ja niin kuin webinaarin teema on asiakaskokemus, niin se ihminen, se on se asiakaskin. Ja meille ihmisille näyttää jäävän, tai ehkä meidän rooli korostuu nyt tässä niin kuin toistemme viihdyttämisessä ja toisaalta toistemme puolelle puhumisessa. Eli tällaiset pehmoset ja kanssakäymisen taidot mun nähdäkseni tulee ole entistä merkityksellisempiä tulevaisuudessa. Konkreettisoin kuitenkin tätä esimerkkiä, että työtä tämä tulee muuttaa hurjasti. Tässä on tekoälyn piirtämiä kuvitelmia siitä, että miltä näyttää avokadon muotoinen tuoli tai avokadosta inspiraatiota hakenut tuoli. Ja jos tämä nyt menisi teollisen muotoilijan pöydälle tämä tehtävä ja pomo pyytäisi, että piirrä mulle 15 erilaista avokadon muotoista tuolia, niin sillähän menisi viikkotolkulla siihen aikaa. Mutta tekoäly voi tuottaa tämän joissain muutamassa minuutissa, ja sen jälkeen voidaan heti lähteä keskustelemaan, että mitkä elementit näissä tutkielmissa on tavallaan kaikkein niin kuin lupaavimpia. Ja mä väitän, että sellainen henkilö, joka ei ota käyttöön tekoälyä, niin tulee kyllä kilpailuksi ulos aika nopeasti. Eli meidän työskentelytavat on muuttumassa näiden tekoälyjen ansiosta aika suuresti. Ja tässä on vielä sellainen jännä, että kun jotkut sanoo, että se luovuus on se, mikä meidät ihmiset erottaa koneesta. Ja tuo avokadotuoli esimerkki mun mielestä on aika vakuuttava siinä, että edes se luovuus ei ole ihmisen yksin oikeus. Meidän kannattaa yrittää nimenomaan
pelata vahvuuksilla, mikä on se kanssakäyminen, ja sitten toisaalta se, että meillä on peukalot, eli se, että me pystytään edelleen tekemään esimerkiksi hienomotoriikkaa vaativia tehtäviä. No, niin kuin lupasin, yritetään mennä kohden konkretiaa. Tuo on tietysti tuollaista niin kuin hieman spekulatiivistakin tulevaisuuden kuvaa osittain tuo äskeinen asia. Mutta jo nyt on paljon asioita, miten tekoäly voi hyödyntää asiakaskokemuksen parantamiseksi. Mä oon kerännyt tämän kalvoille muutamia. Siellä on esimerkiksi tällaisia niin kuin aidosti älykkäitä chatbotteja, joiden kanssa voi keskustella, tai sitten erilaisia niin kuin tiedonhallinnan ja käsittelyn työkaluja. Ja nämä varmasti tullaan niin kuin tuotteistamaan tähän tässä lähivuosina niin, että niitä pystyy valmisratkaisuja ostamaan kyllä. Selliseksi tuollaiseen niin kuin sisäisiin kehitystoimiin, markkinointikampanjan tekstin tuottamiseen, erilaiset sisäiset paremmat hakutoiminnot tietopankeista, työntekijöiden koulutuksessa niin edelleen on mahdollista. Se, mihinkä tässä vähäisessä ajassa ajattelin kiinni tai keskittyä, on nimenomaan tuo datan analysointi, eli jota minä oikeastaan niin kuin enimmäkseen, jonka enimmäkseen on perehtynyt. Ja siinä haluaisin nostaa tällaisen datan jalostusaste metaforan, eli dataa voidaan jalostaa. Se pelkkä raakadata siellä, jota on kerätty, niin se ei itsessään ole kovin arvokasta. Vasta kun sitä jalostetaan niin, että siitä saadaan ymmärrystä, niin vasta silloin siellä datalla alkaa olla arvoa. Ja ne menetelmät tuolla on tuollaista niin kuin tunnuslukuja, hypoteesitestausta, visualisointia, simulointia ja niin edelleen. Se, mikä tätä tavallaan on rajoittanut, on se, että noihin vaatii aika teknisiäkin taitoja, että pystyy nostamaan sen datan jalostusastetta. Ja mä väitänkin, että tällainen tekoäly auttaa nostamaan sitä datan jalostusastetta aika helposti. Valmistelin tässä tällaisen esimerkin, että annetaan ChatGPT Plusalle, jossa on tällainen data-analytiikkapalikka, niin annetaan sinne vain tiedosto. Ja se tiedosto sisältää tuollaisia tuossa ruudulla nyt näkyviä arvosteluita joistain tuotteista, tässä tapauksessa iPhoneista. Ja mä voin siltä vaan kysellä, että hei, että luokittele nämä arvostelut niin, että mikä niistä on niin kuin positiivishenkinen, mikä negatiivishenkinen ja mikä oli neutraali. Tai sitten voin pyytää, että lue mulle tästä datasta sanapilvi. Ja toivottavasti nyt alatte nähdä, että tämä on niin kuin todella yleiskäyttöistä teknologiaa. Aikaisemmin jonkin sanapilven luominen niin olisi ollut mahdollista jonkin web-palvelun avulla, mutta nyt me voidaan vaan keskustelemalla tekoälyn kanssa analysoida sitä meidän dataa ja hankkia sitä ymmärrystä. Ja mä pyysin etsiin sieltä tuollaisia niin kuin kokoon liittyviä avainsanoja ja luokittelen niitä. Ja tuossa vilahti pikkusen, eli se miten tämä käytännössä toimii on se, että tekoäly kirjoittaa koodin, jota se sitten suorittaa. Eli aivan samalla tavalla kuin joku data-analyytikko sitten tekisi tämän niin kuin ilman tekoälyäkin. Ja tällä tavalla voi jatkaa tekoälyn keskustelua, tai sitä keskustelua sen tekoälyn kanssa ja hankkia lisää ymmärrystä datasta. Tämä avaa kyllä paljon uusia mahdollisuuksia sen data hyödyntämiseen. Eli mitä tahansa tuollaisia datan jalostustarpeita on, niin niitä kannattaa kyllä hyödyntää. Tuossa on nyt muutama juttu, mitä pitää huomioida, eli tietysti autuaksi tekevä työkaluhan tämä ei ole, vaan että pitää tunnistaa noita niin kuin sen rajoitteita. Erityisesti nyt se, että se ei ole mikään orakkeli, joka aina antaa oikeita vastauksia, vaan enemmänkin sellaisia suosittuja ympäripyöreitä vastauksia. Loppuun haluaisin sanoa, nostaa muutaman esimerkin siitä, että jos nyt olette kiinnostunut hankkiin lisää tietoa, mun puheenvuoro oli vähän lyhyt tarkoituksella tänään, niin meillä on olemassa tällainen ohjelmisto-osaamisen jatkuva koulutus, eli ei tutkintoa, mutta voi suorittaa tähän liittyviä kursseja, niin tähän on haku auki, mä voin laittaa linkit tuonne chattiin. Voitte käydä kurkkaamista, on kysymys ja ilmoittautuu jonotuslistalle. Tai toinen, mistä
jos olette, edustatte yritystä ja olisitte kiinnostunut tekemään tämän tiimolta lisää yhteistyötä, niin odotamme rahoituspäätöstä tälle GPT Lab Seinäjoki-hankkeelle, jossa voidaan sitten penkoa lisää tätä aihetta esimerkiksi teidän kanssa yhdessä. Haluaisin lopettaa tähän, että jos et jo käytä GPT-4 aivotyössä, niin ehkä et ole aivan vielä oivaltanut, miten isosta työmurroksesta on kyse. Itse käytän ChatGPT:tä varmaan 10 kertaa päivässä erilaisiin työtehtäviin ja koen, että se tehostaa mun työskentelyä aivan valtavasti. Sellainen kommentti, että toi ChatGPT-4, eli se ChatGPT+, on se aito asia ja on monta halpaa kopiota, jotka lupaa tehdä samaa, mutta ei aivan tee. Kiitos. Minä olin Jussi Rasku. 3 pointtia tässä esityksessä oli, että ajattelu voidaan jo osin ulkoistaa tekoälylle. Tekoäly antama kilpailuetu on kenen tahansa luottuvilla, joka ottaa näitä työkaluja käyttöön. Ja sitten haluaisin vielä lopuksi sanoa, että mitä enemmän sulla on erilaista osaamista, niin sitä enemmän pystyt hyötyä myös tekoälystä. Mä puhun aina vähän liikaa ja liian nopeasti, mutta toivottavasti piditte esitystä mielenkiintoisena. Kiitos Jussi. Toivottavasti ääni kuuluu ja näkyy. Tuossa kone äsken heitti kaikki pihalle ja kaatui nätisti, mutta säästetään keskusteluosuus tuonne loppuun, että pystytään aikataulussa. Ja seuraavaksi VeloMind Oy:n Business Lead ja Digilöylyt podcastin toinen host pääsee lavalle. Sami Kankaanpää tarkastelee tekoälyn hyödyntämistä asiakasymmärryksessä ja kokemuksessa tarjoten samalla konkreettisia toimenpiteitä yrityksille asiakasymmärryksen parantamiseksi. Tervetuloa Sami ja vastatkaa ihmeessä noihin kyselyihin tuossa samalla, että mitenkä tekoäly on teihin vaikuttanut. Kiitos. Kiitos Jussi. Toivottavasti kalvot näkyy. Voiko joku kuitata, niin saadaan teknologia. Kyllä näkyy. No niin, hyvä. No niin, mun nimi on tosiaan Sami Kankaanpää ja tuun yrityksestä nimeltä VeloMind. Ja tosi kiva, että näin moni on päättänyt viettää meidän kanssa tämän hetken puhumassa vähän niin kuin tekoälystä. Mä yritän avata tällä kertaa sitä kulmaa vähän niin kuin liiketoiminnan näkökulmasta. Eli mä oon tässä, mulla ei ole niin kuin tieteellistä taustaa tässä, vaan enemmänkin mies ja läppäri ja 18 vuotta yritysten kanssa pyörinyt erilaisten teknologioiden parissa ja täältä Seinäjoelta pinkonut milloin minnekin juttelemaan yritysjohtajien kanssa ja yleensä CRM-järjestelmiä otettu käyttöön, mutta toki myös muita teknologioita. Ja nyt tosiaan, että miten valmistautuu tekoälyn aikaan? Mun mielestä on tosi olennainen kysymys. Nyt kun me nähtiin tuossa Jussin esityksessä kaikkea, mitä tavallaan niin kuin tekoäly on ja mitä siellä taustalla tapahtuu, niin nyt on korkea aika lähteä valmistautumaan siihen, ehkä enemmänkin sille matkalle mukaan, mutta myös niin kuin ylipäätään niin kuin miettiä sitten sitä, että mitä se tekoäly meille käytännössä voisi niin kuin mahdollistaa. Mulla on oikeastaan tässä esityksessä 3 fokusta, mihinkä mä haluaisin tällä kertaa niin kuin paneutua. Ensimmäisenä on se, että meillä on aina ollut teknologiaa käytössä liiketoiminnan tukena. Sinällään niin kuin AI ei muuta sitä niin kuin puolta, että edelleenkin teknologian rooli on olla renki ja meidän itse on ymmärrettävä luoda sitä liiketoimintaa, mahdollistaa teknologian kautta tiettyjä hienoja asioita, mutta edelleenkin meidän täytyy oikeasti miettiä, että miten me johdetaan yrityksiä, miten me johdetaan itseämme niin kuin tämän tekoälyaikakauden niin kuin matkaan mukaan ja miten me niin kuin innovoidaan niitä palveluita nimenomaan sille asiakkaalle. Et sinällään teknologia on mielenkiintoista, mutta kuitenkin kaikessa yritystoiminnassa se asiakas on kuitenkin se, joka on kaiken ytimessä. Tuossa vähän jo puhuttiin datasta ja sinällään tekoälyaikakaudella on niin kuin helppo tuudittautua siihen, että vaikka ChatGPT:lle on opetettu kaikki avoimesta internetistä löytyvä tieto, mutta mitä sinne ei ole opetettu on se, mitä te tiedätte teidän asiakkaista tai ehkä enemmänkin, että mitä teidän pitäisi tietää teidän asiakkaista. Ja monessa organisaatiossa ehkä ongelma on se, että se tieto on niissä nahkakuulissa tai sitten ruutuvihoissa tai jossain irrallisissa työkaluissa. Eli sinällään niin kuin toi sinun datasi
on erottautumistekijä semmoisessa ajassa, jolloin kaikilla on samat työkalut. Ja nyt tuo tekoäly, ChatGPT sinällään on kaikille yhteinen, ja nämä muut työkalut, mitä siinä on niin kuin muitakin tullut, ne on kaikki niin kuin yhteisiä kaikille, jolloin kaikki pystyy hyödyntämään sitä. Eli kilpailuetu tulee jostain muualta kuin pelkästään hyödyntämällä niitä yhteisiä työkaluja. Tämä on matka, mikä on aloitettava heti, mutta onneksi se on helppoa ja halpaa kerrankin, kun puhutaan teknologiasta, niin joku voi olla jopa halpaa, niin tavallaan niin kuin on erittäin tärkeää lähteä tälle matkalle niin kuin sekä yksilöinä, mutta yrityksinä, organisaatioina myös. Ja tuossa vähän viitattiin meidän podcastiin. Mulla oli iso kunnia jutella Mikko Hyppösen kanssa niin meidän digilöylyjen lauteilla tekoälyvallankumouksesta. Ja Mikkohan siis on tuttu F-Securesta ja Vitsecuresta, eli sinällään on todella niin kuin maailmankuulu puhuja, joka puhuu niin kuin tietoturvasta ja nyt niin kuin tekoälystä ja teknologiasta ylipäätään. Hän sanoi itse asiassa sillä lailla, että tämä tekoälyvallankumous on isompi kuin internetin tulo. Ja se on minusta aika isosti sanottu, koska jos miettii, miten internet on muuttanut kaikkea, niin hänen mukaansa se muuttaa vielä enemmän, tämä tekoälyvallankumous on vielä isompi asia. Ja me tiedetään se, että ne organisaatiot, jotka ei lähtenyt tuohon internetipuoleen kauhean kovalla vauhdilla mukaan, niin niillä on käynyt huonosti. Ja Mikko sanoi, että se on ihan sama tämän tekoälyvallankumouksen puolella, että myös jos ei tähän lähde matkaan mukaan oppimaan ja hyötymään, niin käy myös huonosti. Me kaikki ollaan ehkä nähty se internetipuolesta, esimerkiksi se autokauppias, joka manasi internetin, niin isostikin, että vei hänen bisneksen, eli tarkoittaa just niitä, että perinteissä kiinni olevia organisaatioita tullaan haastamaan aika lailla uusilla tavoilla, kun viereltä tullaan ohi vauhdilla, kun hyödynnetään niitä asioita, tekoäly tässä tapauksessa esimerkiksi. Mutta silti Mikko sanoi mun mielestä aika hyvin, että on mahdollista, että me nähdään silti tämmöinen kuplan puhkeaminen. Eli me ollaan kaikki hirveän innoissaan tekoälystä, mutta voi silti olla, että meille tulee tämmöinen tyypillinen käyrä, että mennään ehkä kohti realismia ja sieltä lähdetään ponnistamaan sitten kohti isoja hyötyjä. Toinen, mitä mä lähdin tutkimaan, että mitäs toi Sam Altman sanoo tekoälystä, että hän on tämä kuuluisa OpenAIin toimitusjohtaja, joka sai kenkää ja sitten se vähän niin kuin peruttiin, että mitä hän sanoo niin kuin tekoälystä, ja mun mielestä sieltä tuli aika mielenkiintoinen kuvaus, että me tullaan näkemään tämä teknologiana tai järjestelmänä, joka tulevaisuudesta käsin katsottuna oli hyvin hidas pukinen ja ei tehnyt asioita kovinkaan hyvin, ja tämä ehkä siitä huolimatta, että kuinka ihmeissään me moni ollaan, että mitä tekoäly pystyy tekemään. Että se pystyy tekemään meille erilaisia summarointeja, se pystyy generoimaan kuvia, se pystyy tekemään ties mitä. Ja siitä huolimatta tulevaisuuden silmin tämä on hidas ja pukinen. Eli tavallaan kannattaa ymmärtää myös sekin, että mihin me ollaan menossa. Me ollaan menossa jonnekin vielä niin kuin, tavallaan isompia asioita ja isompia kyvykkyyksiä kohti. Ja hän käytti niin kuin tietokonetta hyvänä esimerkkinä, että kyllähän noi varhaiset, tämä ei edes ole varhainen tietokone, mutta näyttää silti hyvin huvittavalta tämän päivän niin kuin silmiin. Ja yhtä lailla tietokoneetkin oli aluksi semmoisia, että no mitäs näillä nyt tehdään, että näillä nyt pystyy käsittelemään vähän tietoa ja muuta vastaavaa. Mutta jos miettii tavallaan, mitä tietokoneet, kun ne on tänä päivänä taskuissa, ne on pöydillä, ne on niin kuin ihan joka paikassa, niin sehän on muuttanut tavallaan ihan kaikkea, miten me ollaan vuorovaikutuksessa, miten me tehdään liiketoimintaa. Ja tekoäly tämän Sam Altmanin mukaan tulee tekemään saman niin kuin aikanaan, ja nythän me ollaan jo hyvin sillä matkalla mukana. Mutta mä vielä alleviivaan sitä, ehkä nyt kun me puhutaan asiakaskokemuksesta, riippumatta siitä, että millä toimialalla te olette, niin mä ehkä haluan vähän maadottaa tätä tilannetta, että koska mäkin olen kiertänyt tosi monenlaisia organisaatioita, ja jos miettii vaan, että kuinka monessa organisaatiossa esimerkiksi markkinointi ja myynti on edelleen siiloissa, niin täytyy vaan todeta, että meillä on aina ollut teknologiaa, mutta meillä on aika vähän organisaatioita, jotka on teknologiasta ottanut isosti kilpailuetua. Ja nyt ehkä niin kuin mahdollisuuksien katto nousee tässä tekoälyaikana korkeammalle, jolloin tavallaan niin kuin tullaan aikakauteen, milloin ne voittajat on todella voittajia. Ja sitten semmoiset, jotka haluavat pitää kiinni menneestä, niin no, siellä on ehkä takana loistava tulevaisuus sitten. Eli otetaan vaikka esimerkkinä, mä itse reissaan aika paljon, vietän aikaa jonkun verran hotelleissa,
Ja tekin varmaan olette kuluttanut hotellien palveluita. Ja jos mietitään vaikka, että mikä on tyypillinen ensimmäinen kysymys hotellissa, kun te menette sinne aulaan, ehkä olette sanoneet nimenne, niin mikä on yleensä ensimmäinen kysymys, mitä tämä respan täti tai setä kysyy? No sieltä tulee yleensä, että onko hotelli tuttu? No sinällään se on ihan niin kuin validi ja tavallaan liittyy siihen palvelukokemukseen. Totta kai hyvä tietää, että joudunko me nyt neuvomaan, missä sauna on tai ei. Mutta sitten esimerkiksi kun itse menen yleensä aika lailla samoihin hotelleihin, mä varaan sen hotelliyön sovelluksella, joka on tämän kyseisen hotelliketjun niin kuin tekemä tai niin kuin luoma. Ja mä olen ollut siinä samassa hotellissa kymmeniä kertoja. Ja tästä kaikista huolimatta kysytään, että onko hotelli tuttu. Ja mun mielestä tämä niin kuin kuvastaa sitä tilannetta, missä me monessa organisaatiossa ollaan. Että me ei vaan ihan vielä hanskata sitä dataa, sitä ymmärrystä. Ehkä me ei kehitetä niitä palveluprosessejakaan niin kuin sen asiakkaan ympärille, koska toihan voisi mennä ihan hyvin niin, että tavallaan, että jos mä menen sinne, mä kerron kuka mä oon, se löytää tietokoneelta niin kuin sen mun historian. Sehän voisi sanoa niin, että hei, sä olit viimeksi muuten 328 huoneessa, että laitetaanko samaan huoneeseen, että se näyttäisi olevan vapaana. Se hyödyntää jollain tasolla sitä niin kuin palvelukokemuksessa sitä dataa. Taas kerran, tämä ei ole edes tekoälyä millään lailla, vaan enemmänkin sitä, että niin kuin oikeasti nämä prosessit pitäisi rakentaa sen asiakkaan ympärille. Mä näytän toisen esimerkin vähän niin kuin, no voisiko sanoa yksinkertaisemmalta alalta, eli tavallaan jos miettii tämmöistä vaikka hierontaa tai sitten vaikka parturikampaajaa, niin meillähän on ollut erilaisia niin kuin ajanvarausjärjestelmiä käytössä. Et tässä nyt on ihan kiva, että sä pystyt valitsemaan, että onko hieroja, onko sukupuolella väliä tai mistä halutaan hierottavan tai onko voimakkuus kevyt tai kova. Sinällään ihan perusjuttuja. Mutta se, että tämä viimeinen kuva mun mielestä näyttää hyvin se, että niin, itse asiassa asiakas voi olla hyvin introvertti, joka ei halua puhua kenenkään kanssa, kun se menee sinne. Ja sitten voi jopa jännittää, että joudunko mä juttelemaan sille hierojalle tai sille parturille. Joten tavallaan niin kun, taas kerran se mindsetti, rakennetaan ne palvelut sen asiakkaan, sen ihmisen ympärille. Ja sinällään niin kun, meillä on kaikki tämä kyvykkyys on tähänkin asti ollut niin kun käytettävissä, mutta me ei vaan ihan hirveästi olla sitä tavallaan niin kuin lähdetty hyödyntämään. Eli mä haluan sitä mindsettiä kaikille niin kuin rakentaa, että oikeasti asiakas tai sitten se teidän oma ihminen, vaikka myyjä tai asiakaspalvelija tai te itse, että niin kuin, miten me teknologialla palvellaan sitä ihmistä siinä tilanteessa, jossa se on. Ja niin vastataan niihin kysymyksiin, tuodaan sitä arvoa, mitä siinä tilanteessa tarvitaan. No totta kai aina jotkut sanoo, että no meidän tuotteita ei voi myydä ilman myyjää, niin ehkä hyvänä esimerkkinä voisin käyttää tämmöistä liukuovien tilaamista, mikä on omakohtainen kokemus. Eli tavallaan niin kuin vaimo delegoi mulle ongelman, eli meillä oli semmoinen avoin seinä, missä oli vaatehylly tai tämmöinen kaappirivistö, niin kuin tuossa kuvassakin näyttää olevan. Ja mä lähdin sitten niin kuin etsimään, että no mistä mä nyt liukuovia ostan. Netistä ensimmäinen tarjous PDF-luetteloa heidän niin kuin liukuoviosa orgiastaan, eli tavallaan kaikki tiedätkö, rullat ja mitä ikinä komponentteja voi ollakaan liukuovi kokonaisuudessa, niin siellä ne oli luettelossa, jolloin tavallaan niin kuin tuska ja ahdistus oli enemmänkin se kokemus, mitä siitä sain. Toinen tarjous taas yhteydenotto lomaketta ja no, en halunnut jotenkin, mä oon introvertti itsekin, niin kolmas vaihtoehto oli se, että mä sieltä kysyttiin, että okei, minkä kokoinen aukko pitäisi täyttää liukuovilla. Mä osasin hyvin mitata leveyden, korkeuden, ja se ehdotti mulle, että okei, sä tarvitsit neljä tämmöistä ovilamellia. Minkä värisen ne pitäisi olla? Haluatko sä koko lasin vai haluatko sä jakaa sen kolmeen osaan? Mitä materiaaleja mikäkin osa on? Minkä värisenä tämä kehys tulee? Ja sitten yhtäkkiä mulla oli ruudulla hinta. Okei, nyt mun liukuovet maksaa X euroa. En muista enää kuinka paljon oli. Ihan arvokasta touhuhan se oli. Ja sitten mä ajattelin, että toimitus on viimeistään se, että missä tämä homma niin kaatuu. Niin seuraavalla sivulla niin oli toimitushinta jo määritelty raskailta isoilta ovilta suoraan mun kotiin kannettuna siihen portaille. Ja oli mainittuna vielä toimitusviikkokin. Eli mä tiesin siinä, mulla oli yksi nappi enää jäljellä, että okei, haluanko mä nämä ovet sillä viikolla vai en. No totta kai mä halusin. Se ratkaisi mun ja sitä kautta vaimon ongelman ja sinällään niin kuin taas kerran asiakkaan ympärille innovoidaan näitä asioita. Se on ihan sama, onko se teknologian nimi tekoäly vai onko se joku verkkokauppa, onko se joku sosiaalinen media tai muu vastaava. Asiakkaan ympärille näitä asioita mietitään. Ja
käytetään vähän analogiaa tuolta luonnosta. Tuossa meillä on sarvikuono, jolla on luonnossa hyvin vähän vihollisia, ja todennäköisesti sen takia sen näkö ja kuulo on aika heikko. Eli se ei sinällään niin kuin tarvitse puolustautua tuon tyyppistä niin kuin vihollista vastaan, mutta sitten pahin vihollinen, sillä on kuitenkin joku semmoinen, joka tavallaan niin kuin poikkeaa siitä luonnosta, näin niin kuin luonnon normaalista evoluutiosta, että siellä on se ihminen aseensa kanssa, joka on hakemassa noita sarvia. Ja nyt yhtäkkiä se ei pystykään sille puolustautumaan. No miksi mä puhun nyt yhtäkkiä tämmöistä niin, avaraluontotouhua, niin on se, että sen sarvikuonon niin selässä on lintu, loisnokkeli taitaa olla sen nimi, ja sehän noukkii niitä loisia, eli tavallaan hyödyntää sitä sarvikuonoa, mutta mitä se tekee myös on se, että se laulaa eri lailla, kun ihminen tulee lähelle. Eli sen lauluääni muuttuu erilaiseksi, jolloin sarvikuono tietää, että nyt on ihminen lähellä ja todennäköisesti pitää paeta. Ja tämä mun mielestä niin kuin kuvastaa tämmöistä kumppanuutta asiakkaan ja palvelun tarjoajan välillä, jolloin me ollaan aina läsnä, ei tunkeilla, tuodaan arvoa ja ollaan oikeaan aikaan paikalla. Eli me ei olla silloin niin kuin kärpäsinä lehmän niin kuin selässä, vaan ollaan niin kuin tuo loisnokkeli tuossa auttamassa sitä meidän asiakasta olemalla läsnä, tuomalla arvoa ja olemalla oikeaan aikaan paikalla esimerkiksi. Nyt kun me mietitään tekoälyä, niin esimerkiksi arvon tuottaminen, läsnä oleminen, oikeaan aikaan paikalla oleminen, ne mahdollistuu tosi hyvin itse asiassa, kun hyödynnetään tekoälyä meidän arjessa. No, tässä on vielä ennen kuin mennään konkreettisiin esimerkkeihin, niin yksi haastateltava myös meidän podcastissa, eli Ponsse, joka nyt kaikki varmasti tiedätte, niin sen toimitusjohtaja sanoi hyvin, että heilläkin ensisijaisena fokuksena on aina olla lähellä asiakasta, ja sen jälkeen voidaan innovoida niitä ratkaisuja. Toiseksi hän sanoi, että pitää lähteä kokeilemaan nopeasti, koska se on ainut tapa oppia. Ja kolmas on tämä kulttuurillinen asia. Jos olette vähänkään isommassa organisaatiossa töissä, niin se, että kun lähdetään kokeilemaan, ymmärretään mikä toimii, mikä ei, niin siitä tavallaan tulee semmoinen onnistumisen kulttuuri organisaatio. Ponssessa puhutaan Ponsse-hengestä tosi paljon. Ja se on sinällään niin kuin mielenkiintoinen tarina, että perinteinen organisaatio uudistuu niin teknologian avulla. No niin. No mikä se sitten on niin kuin itselle esimerkiksi, jos puhutaan vaikka arvon tuottamisesta? Tässä on nyt mulla esimerkkinä, että minä olen kertonut ChatGPT:lle, että ChatGPT on nyt tässä tapauksessa pitkä linja CRM-asiantuntija, ja se auttaa asiakkaita saamaan mitattavia hyötyjä teknologiainvestoinnista. Eli nyt ollaan menossa myymään CRM-järjestelmiä, eli tämmöistä myynninohjausta, asiakaspalvelua, markkinoinnin automaatiota ja muuta vastaavaa toimitusjohtajalle ja myyntijohtajalle. Että mistä asioista heitä mitataan, mihinkä mulla voisi olla jotain niin kuin annettavaa. Niin yhtäkkiä mä saankin ChatGPT:ltä tämmöistä niin kuin listaa aihepiireistä, joita mun kannattaisi keskustella näiden kahden eri roolin kanssa. Että mä voisin puhua toimitusjohtajan kanssa kokonaisnäkymästä yrityksestä, taloudellisesta tehokkuudesta, strategisista puolista tai vaikka liiketoiminnan laajentamisesta. Mä voisin kysyä siltä, että onko teillä kiinnostusta laajentaa liiketoimintaa, onko tulossa uusia toimipisteitä, uudenlaista liiketoimintaa, tai sitten myyntijohtajalle sit vähän niin kuin omista mittareistaan. Eli yhtäkkiä kun me tekoälyn avulla hypätään vähäksi aikaa sen asiakkaan saappaisiin, me saadaan sieltä niitä juttuja, mistä meidän kannattaa keskustella, niin me ollaankin hyvin asiakaslähtöisiä. Mitä tämähän ei vaadi tavallaan investointeja. Jos nyt haluatte käyttää maksullista ChatGPT:tä, niin se on sitten pieni investointi tähän hyötyyn nähden. Jos mä olisin yritysjohtaja, niin mä maksaisin sen kaikille työntekijöille itse asiassa automaattisesti, että kaikki saisi hyötyä siitä. Ja ehkä meidän pitää myös, niin kuin se mindset pitää lähteä pois siitä niin kuin tämmöistä googlettamisen tyyppisistä jutuista. Eli tässä on otettu kuva sulakekaapista, ja sehän on myös dataa, se on niin kuin tekoälyn näkökulmasta. Eli me voidaan myös kuvaa välittää, jolloin tavallaan me tiedetään, siitä saadaan niin kuin tietoa, että okei, sulla näyttäisi olevan niin, että yksi sulake on mennyt pois päältä, ja annetaan ohjetta siihen niin kuin tilanteeseen. Eli on niin kuin tosi matalalla roikkuvia hedelmiä, millä me pystytään tavallaan niin kuin tekoäly hyödyntämään jo nyt niissä asiakaskohtaamisissa tai niissä vaikka, voidaan sitä käyttää myös sisäisesti omiin vaikka johtamistilanteisiin tai kehityskeskusteluihin tai HR:n onboarding-prosesseihin tai ihan mihin vaan, mitä meillä siellä niin kuin organisaatiossa saattaa olla. Mutta edelleenkin mä haluan alleviivata sitä, että se ei ole kilpailuetu, jos kaikki voi käyttää sitä. No äskeiset esimerkit, kaikki oli käytettävissä ihan kenelle vaan, se on käytettävissä teille,
on käytettävissä minulle ja meidän pahimmalle kilpailijalle. Mutta se, mikä on uniikki todennäköisesti teille ja minulle, on kaikki se data, mitä me ymmärretään meidän asiakassuhteista. Eli aina voidaan ajatella niin, että kun asiakkaat seikkailee meidän verkkosivuilla, ne on meidän markkinoinnin piirissä, me jutellaan niille myynnillisiä keskusteluita, ne tulee meidän asiakkaaksi ja tilaa jotain. Tähän on semmoista, mitä meidän kilpailija ei voi tietää. Ja nyt ehkä isoin kysymys on, että saatteko te sen tiedon jotenkin koostettua? Ja tämä on se haaste monessa organisaatiossa, että business rullaa sinällään, vaikka ollaankin ruutuvihkojen ja Exceleiden varassa. Mutta nyt kun me mennään tekoälyaikaan, niin nyt oikeasti tulee isoja ongelmia semmoisten organisaatioiden kanssa, jotka ei ole tavallaan lähtenyt johtamaan sitä omaa dataa sillä tavalla, kun sitä pitäisi johtaa. Koska tietyllä tavalla data on rahan arvoista omaisuutta. Sen pitäisi olla taseessa. Sitä pitäisi mitata, että mikä meidän niin kuin datavarannon arvo on meidän liiketoiminnalle, koska nyt sitä tarvitaan niin kuin etenkin. Sanotaan näin, että näihin päiviin asti on pystynyt niin kuin monella kikkakolmosella niin kuin siirtämään tätä investointia, mutta nyt siihen ei enää oikeasti ole kenelläkään kauheasti varaa. Eli mindsetti siihen datan käyttämiseen. Nyt mä näytän muutamia esimerkkejä. Mä tuun Microsoftin maailmasta, eli me toimitetaan erilaisia Microsoftin teknologioita asiakkaille, ja niin kuin saatatte tietää, niin Microsoft on itse asiassa esimerkiksi OpenAIin suurin omistaja ja sinällään niin kuin todella iso tekijä nyt tässä tekoälyaikakaudella. Että siellä on tehty tosi fiksuja niin kuin peliliikkeitä, ja se samalla tarkoittaa, että kaikki te, jotka saatatte jo nyt käyttää Outlookia tai teillä on Office 365 käytössä, niin teillä on itse asiassa aikamoinen tekoälymylly jo nyt olemassa. Ja mä näytän muutamia esimerkkejä tässä esimerkiksi. Ja tässä videossa esimerkiksi näkyy nyt sitä, että me pystytään luomaan sisältöä tekoälyn avulla. Se, että mikä tämä esimerkki tässä nyt ei ehkä ole niin kuin sinällään välttämättä niin kuin validi teille. Tässä nyt luodaan jonkinlainen tarjousdokumentti, joka perustuu palaverimuistioon ja perustuu johonkin tietyn tuotteen dokumentaatioon. Se, mikä tässä on ehkä niin kuin mielenkiintoista, on se, että yhtäkkiä palaverimuistiot, esimerkiksi tämä webinaari, se näyttää siltä, että sen tallennetaan ja tämäkin höpinä menee sinne litteroitavaksi, niin tämäkin on dataa. Se dokumentti on dataa, mikä meillä on vaikka Wordissä tai PDF-nä jostain niin kuin tuotteista tai muista vastaavista. Yhtäkkiä se data ei olekaan enää järjestelmässä olevaa, jossain tietokannassa olevaa dataa, vaan se voi ollakin dataa, mitä te olette generoinut Wordiin, Exceliin, PowerPointteihin ja muihin vastaaviin. Eli tavallaan meillä tulee ihan uudenlainen datalähde, mitä me voidaan hyödyntää tuossa niin kuin osana prosesseja. Meillä esimerkiksi meni Teamsin käyttäminen ihan uusiksi sen jälkeen, kun tajuttiin, mihin tämä tekoäly on mennyt. Eli me tavallaan halutaan mahdollistaa, että kaikki ne vuorovaikutustilanteet asiakkaiden kanssa päätyy tuonne niin kuin datavarantoihin. Tai sitten vaikka voi olla niin, että meillä on vaikka jotain legacy-järjestelmiä, missä on vaikka asiakkaan laskutustietoa tai muuta vastaavaa, niin meillä on Excelissä esimerkiksi Copilotti suoraan käytettävissä, millä me voidaan niin kuin raportoida tiettyjä trendejä vaikka, että onko tämä niin tässä tapauksessa jotain kvartaalin tuloksia, mutta se voisi ihan hyvin olla niin kuin asiakkaan laskutuksen kehittymistä tai ymmärtää sitä, että onko asiakas hommannut kaikkia niitä palveluita, mitä dataan perustuen niin kuin pitäisi olla, että onko meillä jotain semmoisia niin kuin epäloogisuuksia siinä datassa tai muuta vastaavaa. Tai sitten tässä esimerkiksi, niin kuin, mikä on loistava mun mielestä niin kuin äärimmäisen niin kuin hyvä työkalu tämmöiselle CRM-asiantuntijalle on se, että haasteenahan monesti se, että myyjät ei halua esimerkiksi käyttää CRM-järjestelmiä, syöttää sinne dataa. No nyt yhtäkkiä meillä on Teams-palavereita, mitä me pidetään näin niin kuin koronan jälkeisenä aikana monesti etänä, niin yhtäkkiä me saadaan se datalähde osaksi meidän prosesseja. Nyt voi ollakin niin, että me käydään myyntineuvottelu asiakkaan kanssa, siitä muodostuu tämmöinen transkripti, eli summarointi tuonne niin kuin Teamsiin. Yhtäkkiä me voidaankin tallentaa sitä dataa osaksi asiakasymmärrystä, jolloin tavallaan tulisi taas kerran uusi datalähde, mitä me voidaan hyödyntää meidän prosesseissa. Eli tavallaan niin kuin tämä sinällään, meillä syntyy dataa ja me voidaan hyödyntää sitä tosi erilaisissa prosesseissa. Ja pointti on tavallaan se, että edelleenkin meidän mindset pitäisi olla se, että miten me kyetään palvelemaan meidän asiakkaita mahdollisimman hyvin. Tässä on esimerkkinä sitten meillä, jos teistä jotkut on joskus Microsoftin
vaikka lisenssidokumentaatio on päässyt käsiksi, niin tiedätte, että se on aika kompleksista, niin me ollaan tehty tämmöinen fellow-chatti meille itselle, tavallaan chat-GPT, mutta me ollaan niin kuin syötetty sinne omaa dataa niin kuin lähteeksi, tai tässä tapauksessa itse asiassa Microsoftin generoimaa PDF-dataa, jolla me voidaan tavallaan kysellä esimerkiksi Microsoftin lisensoinnista chat-GPTn tyyppisellä niin kuin käyttöliittymällä. Tämä siis ymmärtää kaiken sen, mitä ChatGPT:lle on niin kuin opetettu, mutta sen lisäksi me ollaan niin kuin opetettu sille jotain hyvin spesifiä sisältöä, mitä me halutaan tuoda siihen niin kuin päälle. Eli tavallaan näin me voidaan tässä tavallaan niin kuin keskustella niin datan kanssa. Ja tämä voi olla vaikka niin, että jos te teette jotain asennuksia tai teillä on vaikka jotain huoltokohteita, niin kaikki se tuotemanuaali voidaan opettaa tämän tyyppiselle käyttöliittymälle. Ja sitten me ollaan sillä kentällä, voisi vaikka tuolla niin kuin sanella puhelimelle, että hei, mä oon huoltamassa laitetta X, mitä mun pitää tehdä seuraavaksi. Ja mulle tulisi tämän tyyppinen niin kuin käyttöliittymä, linkki suoraan siihen dokumenttiin, ja voisin sitä lähteä niin kuin sit hyödyntämään osana sitä palvelukokemusta. Tai tässä esimerkkinä on sitten, näkyy tosi huonosti, mutta voin yrittää kertoa. Eli tässä on kysytty vaikka, että kuinka paljon 14 tämmöistä aurinkopaneeliin, tai itse asiassa, no te saatatte nähdä jopa paremmin kuin minä, 14 aurinkopaneeliin Suomen ilmasto-olosuhteessa, että miten paljon se generoi sähköä, niin tavallaan me tiedetään, okei, jos te olette myytte vaikka sitä aurinkopaneeleita, että mitkä niiden ominaisuudet on, me tiedetään, tai ChatGPT tietää tai tekoäly tietää, niin Suomen ilmasto-olosuhteet, kuinka monta aurinkoista tuntia on päivässä tiettynä niin päivänä, ja se pystyy sitä kautta laskemaan tavallaan, että paljonko energiaa voidaan tuottaa. Ja nyt tämä voi olla sisäisesti käytössä, eli myyjällä työkaluna, asiakaspalvelija työkaluna, mutta mitä jos me tuotaisiin tämä vaikka asiakasrajapintaan, niin että kun asiakas etsii meidän tuotteita, itsekin on pohtinut aurinkopaneeleita, että jos joku on myymässä siellä, niin nyt on heti yksi liidi tässä teille. Mutta tavallaan se, että jos mä kysyisin, että no montako paneelia mä tarvin, tai mitä ominaisuuksia mä tarvin, tai minkälainen investointi tämä on, niin olisahan tämä aika mielenkiintoinen tarjota asiakkaalle työkaluksi. Eli tavallaan niin kuin ihan uudenlaisia mahdollisuuksia kenelle vaan hyödyntää yleistä dataa, mutta sitten myös niitä meidän omia tuoteymmärryksiä. Ja tässä nyt on esimerkkinä sitten vähän, mikä voisi tavallaan olla esimerkiksi tuolta, jos ollaan liikkuvan sorttisessa työssä, niin tässä nyt on esimerkkinä, että sitten hyvin tämmöinen, no ehkä naurettava esimerkki, mutta halutaan laskea polkupyörän penkkiä alaspäin, ja sitten siihen halutaan niinku ohjeita. Eli meidän data-inputti on kuva ja kysymys, ja tämä palvelee meitä nyt tässä kohtaa siten, että se kertoo, mitä pitäisi tehdä, ja nyt me voidaan kysyä siltä, että onko toi nyt semmoinen, mikä tuo leveri nyt on, voinko mä tuosta niinku ruuvata sen niinku penkin alaspäin, ja nyt se ohjeistaa, että me tarvitaan siihen niin itse asiassa työkalu, ja seuraavassa vaiheessa voi laittaa kuvan siitä omasta työkalupakista ja kuvan siitä huoltomanuaalista, että onko mulla oikeita työkaluja tuohon saatavilla. Niin nyt se itse asiassa niin kuin ymmärtää tuosta, että okei, sulla on Dewaltin työkalusarja, että sulla on siellä 4-millinen heksityökalu, niin sä voit sillä avata sen penkin. Eli ehkä tässä nyt niin kuin osoituksena niin, että mä sanoisin, että mielikuvitus on tuon isoin rajoitus sille, että tekoäly hyödynnettäisiin arjessa. Ja ehkä niin kuin mindsetti se, että asiakas keskelle, tai ehkä enemmänkin niin, että ihminen keskelle. Ja mietitään, että miten me palvellaan meidän omaa väkeä, jotta he pystyvät palvelemaan asiakkaita. Tai miten me palvellaan asiakkaita sit niin kuin tuolla, niissä omissa niin kuin kysymyksissään. Ja sinällään niin kuin ehkä tästä nyt pointtina vaan se, että AI vaikuttaa tosi eri lailla erilaisiin niin kuin rooleihin. Eli, ja oikeassa reunassa on mun mielestä tosi mielenkiintoinen niin kuin asia, mistä aika vähän puhutaan. Että miten se vaikuttaa itse asiassa johtamiseen? Koska johtaminenhan on tosi usein luovaa työtä. Se vaatii dataa, se vaatii semmoista koostamisymmärrystä, tilannetajua, erilaisten ihmisten ymmärtämistä. Se on aika luovaa, niin eikö tekoäly itse asiassa olisi jopa parempi johtaja kuin ihminen? Se Mikko Hyppönen itse asiassa kertoi hyvän esimerkin, että jossain tehtäessä nykypäivänä voi olla jopa niin, että tai siis näissä varastoissa, että se ihminen on se, joka poimii sen tuotteen sieltä hyllystä, ja tekoäly vaan kuljettaa sitä ihmistä oikealle varastopaikalle, mistä se ihminen aina käy poimimassa sen tuotteen. Että tekoäly pitää huolen, että reitit on mahdollisimman lyhyitä ja poimitaan oikeita asioita oikeaan paikkaan. Eli
tekoäly itse asiassa johtaa sitä ihmistä siellä, sitä varasta tai sitä tuotteen poimia siinä omassa arjessa. No niin, loppukaneettina ehkä tässä nyt niin kuin kolme asiaa, mitä mä haluan, että jokainen muistaa tämän jälkeen. Ensimmäisenä, lähde kokeilemaan. Kuka vaan voi kokeilla. Minä olen kokeillut, minä olen oppinut tiettyjä asioita, huomaan, että ihan kaikkea se ei toimi. Eli tavallaan pitää lähteä kokeilemaan ja pitää uskaltaa, jos te olette johtajia, niin pitää uskaltaa antaa valtaa niille omille työntekijöille, että lähtekää kokeilemaan. Luokaa ehkä semmoinen tietty ympäristö, että ne tietää, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Eli tavallaan niin kuin luoda semmoinen kokeilukulttuuri ja lähteä tutkimusmatkalle yhdessä. Toinen asia, nyt on korkea aika sille datalle, eli data tässä tapauksessa voi olla myös dokumentteja, mutta ehkä niin, että te voitte miettiä teidän asiakaspolkua aina sieltä vaikka web-sivuvierailusta aina siihen, että asiakas on olemassa ja teidän olemassa oleva asiakas ja vaikka asiakaspalvelun kanssa tekemisessä. Kaikkea, mitä siinä välillä tapahtuu, niin sen datan olisi hyvä jäädä jonnekin, mistä te pystytte hyödyntämään sitä, koska tekoäly pystyy luomaan siitä kyllä niin erilaista ymmärrystä, että minkälaisia asiakkaita teillä on, miten tiettyjä asiakkaita kannattaa palvella. Kolmas asia. Tekoäly on ensimmäinen teknologia, joka on tehty ihmiselle. Meillä on kaikkia hienoja pilvipalveluita, mutta nehän on oikeasti vain tietokannan graafisia käyttöliittymiä. Mutta tekoäly on mun mielestä ensimmäinen teknologia, joka on oikeasti tehty ihmiselle, palvelemaan ihmistä niissä arjen askareissa. Ja ihminen tässä tapauksessa tarkoittaa siis teidän omaa työntekijää, mutta myös sitä asiakasta, koska mehän ollaan niin kuin ihmisten välisessä vuorovaikutuksessa. Nämä kolme asiaa toivoisin, että kaikki muistaa. Siinä oli oma osuus ja niin kuin sanoin, mitään tieteellistä taustaa ei ole varsinaisesti, vaan oma 18 vuoden historia ja linkkarista löytyy. Mä toivon, että nyt siellä on monia uusia verkostoitujia ja meillä ilmeisesti on nyt aikaa kysymyksille. Ai niin, ja hei, käykää kuuntelemaan, jos digilöydyt. Siellä voi olla ihan hyviäkin juttuja.